Joulu on täällä taas, ja joululaulut kuuluvat joulun viettoon. Mutta mitäpä jos tehtäisiinkin tällä kertaa aivan oma joululaulu? Ja katsotaan, miten tekoäly siitä suoriutuu. Morjesta kaikille katsojille, meikä on Kyberseppä ja tänään tehdään tosiaan vähän joululauluja. Me käytetään tähän tällaista sovellusta kuin suno.ai. Voidaan lähteä hakemaan sitä. Katsotaan mitä löytyy. Täältä löytyy Suno AI Music ja heittää tänne niiden kotisivulle. Ja periaatteessa me voidaan tästä jo aloittaa tämä prosessi ja tehdä jonkinlainen kappale. Lähdetään itse asiassa katsomaan, että mitä se antaa, kun me laitetaan tähän, että Christmas Song. Hyvin perinteinen, traditional. Ja halutaan varmaan suomalainen, niin Finnish. En tiedä. Lähdetään noilla. Katsotaan, mitä se antaa meille. Nyt siellä rupesi jotain luomaan. Saatiin tällainen preview täältä. Lähdetään kuuntelemaan. Me ollaan vielä kirjauduttu sisään, eli mä uskon, että jos me tuonne kirjaudutaan, niin voidaan saada lisää ominaisuuksia. Mutta lähdetään tästä testaan. Hiljaa sataa maahan lumi, ikkunassa lämmin kuu. Oho, yllättävää. Pöydän päässä vanha raamattu, tuoksuu leipä, kahvipuu. Itse asiassa yllättävän hyvin perinteinen joululaulu suomalaisittain, joten nythän me lähdetään testaamaan, että minkälainen me saadaan tuolta ulos, kun me kirjaudutaan sisään. Että ei muuta kuin lähdetään testaamaan vähän seuraavaa tasoa. Verify. Olen ihminen. Sanotaan myös vielä tässä vaiheessa, että tämä ei ole minkälainen kaupallinen yhteistyö, että aivan itse testailee ja ihan mielenkiintoista kokeile, että mihin tämä pystyy. Ja toiseksi kaikki arvostusartisteille, jotka oikeasti tekee musiikkaa. Minähän on nyt vaan tämmöinen harrastelija, joka käyttää tekoälyä sitten tähän vähän viihdyttää itseään, mutta toivottavasti tästä on hupia myös muille katsojille. Tosiaan täällä on tällaisia kredittejä, mitä pystytään käyttämään, kun luodaan näitä kappaleita, ja ilmaiskäyttäjänä pystyy luoda sen noin 10 kappaletta. Olikohan, että 50 krediittiä menee per kappale, ja sitten tuohon me voidaan ruveta käytännössä sitten promptaamaan sitä, että minkälainen kappale me halutaan. Lähdetään testaamaan vähän sen monimutkaisempaa. Voitaisiin vähän heittää pikkusen haastetta ja tehdään vähän niin kuin ei niin perinteinen joululaulu, koska niitähän nyt kuulee radiossa koko ajan. Mitäs tää antaa meille täältä käytännössä? Mitä vitsiä? Dubsteppia, joo, ehdottomasti. Dubstep Christmas Song. Me halutaan sieltä löytyy ainakin joulupukki, eli Santa Claus. Joulukellot pitää tietenkin olla. Suomeksi halutaan edelleen tää laulu. Kinkku, ehdottomasti kinkku, ja sit voidaan vielä laittaa vähän tyylilajia, vaikka magical, magisia syntetisaattori, synthwaveit toimii aina. Mitähän tuolta tulee? Kokeillaan. Täällä on näköjään mulla joku V5 malli käytös, niin meidän pitää ottaa kappas, nämä on Pro-malleja. 4.5 all. No niin, lähdetään tolla liikenteeseen ja lähdetään luomaan. Katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Se luoki heti 4 kappaletta sieltä kerralla. 10 krediittiä meni ainakin multa pois. No, sitten odotellaan. Joulupukin drop. Taikakinkku ja joulupaketit. Ai, tää siis antaa mulle jonkinlaisen previewin tosta V5-mallista myös. Ja mä pystyisin upgradeaamalla saamaan sen koko kappaleen tuolta. Mielenkiintoista. Nyt tulee kunnon banger. Mä en kuuntele joulua mitään muuta kuin näitä sitten. Ai mitä vitsiä, yli 2-minuuttinen tulee näistä. Lähdetään kuuntelemaan. Jouluvalo
valoissa kaupunki ui, hengitys höyryy äänenä jo nui. Taivaalla välähtää punainen viiva, porojen varjot tähdet kiiva. Koko maa tärähtää, kellot kilisee, basso vain jyrähtää. Paketit auki, lattia räjähtää, kun joulupukin drop, sydän läikähtää. Alright. Lähdetään kuuntelemaan vielä toista. Jouluvaloissa kaupunki ui, hengitys tätä tekee samalla höyryy, äänenä jo nui. Taivaalla välähtää punainen viiva, porojen varjot, tähdet kiiva. Joulupukin drop, Koko maa tärähtää, kellot kilisee, basso vain jyrähtää. Okei, ihan mielenkiintoista. Katsotaan vähän miten noi previivit on, että joutuuko tässä upgradeaan niiden takia. Wow. Kuulen kaukaa naurun. Punainen takki vilahtaa ohi, kunan höyry nousee, uni paistaa joulukin kurvaan. No joo, itse asiassa yllättävän hyvä niin kuin tällä promptauksella, mutta mä lyön vetoa, että mä voin saada ton vielä paremmaksi. Joten toisaalta mua kiehtoo tietää, että pystynkö mä syöttämään tälle suomeksi tämän promptin. Ja jos se onnistuu sillä, niin mähän saan vaikka kuinka kattavan promptauksen. Toisaalta mähän voin antaa sille myös ehkä mahdollisesti myös vaihtoehtoiset sanat. Lähdetään testaa. No niin, nyt mä loin tästä nopeasti tällaisen niin kuin, promptin, eli käytännössä mä selitin ton halutun kappaleen tunnelman ja kaikki, millä se pitäisi kuulostaa, niin suomen kielellä ihan muutamilla lauseilla, niin nyt lähdetään testaa, että ymmärtääkö tämä esimerkiksi tällaista promptaustyyliä. No, ainakin se jotain lähti heti sieltä luomaan, niin sit vaan ootellaan. Oi, 3.18. Ihan kunnon biisi taatiin. Ja 3.34. No niin, nyt lähti. Tää näyttäisi ihan niinku verrattuna tähän niin paljon pidemmältä. Lähdetään kuuntelemaan. Otetaan vaikka toi joulu pysähtyy ensimmäinen. Ikkunassa lämmin kehä. Höyry nousee teekupista. Tää on se hetki, kun joulu pysähtyy. Valo jää käsiin ja hengitys syvenee ulkona. Joo, kyllä tosta niinku saa sen fiiliksen, että tää on niinku suomalainen poppipallaadi. Mutta jotain ehkä tuossa sanotuksesta jää kuitenkin kaipaamaan. Voisi oikeastaan koittaa ihan, että keksitään joku sanotus tohon ja katsotaan, että minkälaisen rytmin ja melodian se siihen ympärille kehittää ja vaikka jollain tietyllä tyylillä. Toisaalta mä voin myös heittää tuon tekoälyn tekemään mulle sanat ja heittää sen tänne. Katsotaan. Rikotaan pikkusen kaavaa. Pyydetään nyt tekemään 80-luvun retrokappale synthwaveillä ja hyvin melankolisella suomalaisella sanomalla, eli melankolinen joululaulu. Ja tässä on myös semmoinen teema, että joulupukilla kaikki menee pieleen. ChatGPT pikkusen auttoi noiden sanotuksessa, en ole muutenkaan mikään säveltäjä. Katsotaan mitä se antaa mulle. Paitsi että eipäs muuten tehäkään, koska description, eli tämä kuvaus on liian pitkä, niin eihän me voida tehdä sitä. Mikähän tässä on maksimimäärä? Tässä on käytännössä meillä niin kuin maksimimäärä, mitä me voidaan laittaa. Eli eka säkeistö ja kertosäe, niin lähdetään katsoa minkälainen joulupukin epäonninen kappale sieltä tulee. Pukki myöhässä tai pukki herää myöhään. Oho, 5 minuuttia 32. Tää teki pisimmän tähän mennessä. Pukki herää myöhään, kahvi jäähtyy pöydän reunaan. Kello rikki taas, sekunnitkin vastaan juoksee. Oi voi, nyt kaikki meni pieleen. Joulu kaatui renkin eteen. Kadulla loistaa vantalon ikkuna. Ja kellarissa kastuu vanha takki punainen. No,
kieltämättä tuossa oli jo jotain tunnelmaa, että toki vielä jotain pieniä viilauksia siihen olisi voinut tehdä. Siis nämä oli itse asiassa yllättävän hyviä ja siis tykkäsin tietyllä tasolla. Sitten toisaalta vähän harmittaa noissa V5 niin kuin esikatseluissa se, että mä en saa niistä vielä niin kuin tarpeeksi irti ihan vaan sillä, että toi laulu ei lähtenyt tuossa ollenkaan, mutta mä epäilen, että toi V5 on vielä parempi luomaan tätä musiikkia ja mä aion laittaa sen nyt vielä äärimmäiseen testiin, koska kanavan aiheena on teknologia, tekoäly ja tietoturva, niin mitä jos pistetäänkin toi parempi malli pyöräyttään jouluhenkinen tietoturvakappale? Lähdetään koittaa. Jos me halutaan käyttää kunnolla, niin me joudutaan tehdä tää upgrade. Mitä tää on? Käydään 10 kuussa. 8 jos tilaa koko yöksi. Me ei tarvita kuin kuukausi. Tällähän voi tehdä jotain hyvää taustamusaakin kanavalle samalla. 9 euroa, okei. Ei mitään, lähdetään testaa. Nyt täällä näkyy selkeästi, että meillä on Unlocking Song-tilanne ja meillä on 3 tonnia krediittejä, eli voidaan pikkusen tehdä musiikkia tällä. En ole siis tosiaan tekemässä mitään musiikkikanavaa, ei syytä huoleen, mutta jotain ehkä taustamusiikkia kyllä tällä hyödyllä tulee myös tehtyä. Tässä Prossa on myös se, että periaatteessa jos sä ilmaisella teet näitä kappaleita, niin sunolla on oikeudet käyttää niitä kappaleita ja sä et periaatteessa voi julkaista niitä etenkään niin kuin omissa nimissä, mutta kun sä oot ottanut tämän Proon, niin sä pystyt myös periaatteessa tekemään musiikkia, johon sä saat tietyllä tasolla tekijän oikeudet. Se on ehkä eettisesti vielä vähän kyseenalaista, että miten tekoälyllä tehtyihin kappaleihin voi saada tekijänoikeudet, mutta joka tapauksessa sä pystyt periaatteessa silloin huoletta julkaisemaan sen kappaleen. Mä en itse asiassa huomannut, oliko tää äsken tässä, mutta mä voin myös jakaa nämä lyriikat ja tyylit erilliseen kohtiin. Periaatteessa mä voin myös tosta ottaa tekoälyllä ne tai promptata ihan automaattisesti, mutta niin kun, tähän mä nyt voin halua jonkun promptin, että mitä siinä lyriikoissa on ja tähän, että mitä siinä tyylissä on. Mä nyt kehitin tuohon tollaset tyylit, että power metallia, nopea tempo ja niin edelleen ja nyt halutaan etsiä semmoista tietoturvan pahamaineista apokalyptista vibeä, niin nyt me laitetaan sitten, keksitään tähän vielä jotain sellaista sanomaa, että katsotaan minkälainen ränkytys saadaan. Luo jouluhenkinen laulu tietoturvasta ja siitä kun osuu kunnolla tuulettimeen ja uhkakuvat ottaa vallan. Luo jouluhenkinen laulu tietoturvasta ja siitä kun Joo. Jos mä laitan tuohon lyriikat, niin se ottaa tosiaan ihan todesta noin lyriikat. Entä tosiaan siis tässähän on niinku, mä voin periaatteessa luoda myös sen lyriikat tänne automaatiolla. Mä tajusin nyt viimeinkin, että miten tää toimii, niin mä voin laittaa Frightful Song tänne promptata erikseen. Katsotaan mitä tää antaa. No niin, nyt ollaan saatu käytännössä generoitua ensinnäkin sanat, mutta koska näissä sanoissa on ollut koko ajan jotain pientä viilattavaa, niin mä oon nyt manuaalisesti käynyt myös vähän muokkaamassa noita sanoituksia, mitkä omaan mieleen kuulostaa paremmalta. Mä voisin nähdä tämän työkalun silleen, että jos ei oikeasti ehkä ole mikään säveltäjä tai sanoittaja, niin voisi tehdä niin kuin tämmöisiä luonnoksia ihan hyvin. Ja nyt mulla on täällä käytännössä tyylit ja lyriikat valmiina, niin nyt pistetään vaan create ja nautitaan joulumusiikista. Ja hei, jos haluat kuulla kokonaisuudessaan nämä joululaulut, mitä mä just generoin, ja käydä arvostelemassa ja katsomassa, miltä ne kuulosti, tai lyriikat, niin mä jaan ne tonne descriptioniin linkillä, eli mä julkaisen ehkä ne parhaimmat palat, mitä mä tässä justiin tein. Ja todennäköisesti, jos tästä viimeisimmästä tulee hyvä, niin katsotaan teenkö mä sille vaikka oman musiikkivideon, ja tuttuun tapaan AI:lla. Miksi ei? Tai sitten mä editoin sen jotenkin muuten hienosti. Katsotaan. Ja nyt meillä on viimeiset versiot tässä. Ei muuta kuin laitetaan play.
Glögihöyryä on lämmin maa. Kone auki mieli lomassa. Vielä yksi liite avataan. Jouluterveisin kollegalta punainen villapaita päällä. Tinsi auki, kamera kiinni, mut klikkaat liikaa väärällä hetkellä. Ei ääntä, ei valoa, mut selkäranka pitkin käy. Pieni epäilis kuiskaa jo, tää ei tainnut olla näin. Nyt menee tuulettimeen, koko firman joulu sekaisin menee. Salasanat laulaa, Lokia toi, tietoturva itkee, hälytys soi. Nyt menee tuulettimeen, yksi klikki ja kaikki pieleen menee. Joulu muuttuu bugiseen uneen, kun hakkeri verkkoon vieraaksi tulee. Palomuuri oudosti vilkkuu ja puhelinpöydällä päräjää. Onks tää osoite ihan oikee? Joku paniikissa chattiin täräyttää. Pukki pyytää varmistusta. Kirjautu tästä, kiire on. Joku syöttää tunnuksensa ja ruutu jäätyy. Peli ohi Vitsi. Serverihuoneessa varjot elää, kun kello 12 lyö. Pekut tehtiin joskus ennen, lokit kuumenee ja hermoja syö. Chatissa joku hiljaa kirjoittaa. Tää ei voi olla totta, voiko tän peruuttaa? Verkko ei tunne joulurauhaa, vai virheet edessämme pauhaa. Nyt menee, tai sitten ei me tuulettimeen, jos pysähdyt ennen kuin klikkaat. Joulu säilyy, verkko kestää, kun käytät hetken harkintaan. Yksi klikki riittää kaatamaan, mut yksi päätös pelastaa. Ihminen on vahvillekin, kun sen uskaltaa muistaa. Siis wow, tää oli aivan mieletön kipale. Siis kun sä pystyt itse muokkaamaan sanat, niin käytännössä pystyt tehdä ihan minkälaisen biisin vaan. Ja tää on ehkä tämän sovelluksen hienous. Tää oli nyt tällä kertaa vähän tämmönen kevyempi video joulun tunnelmaa mukaillen. Jos tykkäsit videosta, pistä peukkua ja kommentoi, mitä tykkäsit biiseistä. Käy kattoo descriptionista, sinne laitan loput noista biiseistä kuunneltavaksi. Ja minä toivotan vain hyvää joulua ja rauhallista uutta vuotta. Nähdään taas, minä on Kyberseppä. Morjens!